Hei! Muista katsoa lauantaisin ja sunnuntaisin Galaxy. Hei Sulivei kaikille! Moi! Erittäin ihanaa päivää täältä Galaxista. Kyllä, ja tervetuloa myös minun puolestani. Nimittäin tänään meillä on luvassa ihan huippuohjelma. Kyllä. Tiinskun ja loistavien ohjelmien parissa. Aloitetaan Mimun maailmalla. Mimu toimii Lemmen lähettiläänä. Mimu nimittäin yllyttää äitinsä ja Richardin telttaretkelle. Ihan romantiikan toivossa. Sen jälkeen Karvisella on megatilanne päällä, koska kissat yrittävät maailman valloitusta. Sen jälkeen nähdään aivokeskus, jossa tutkitaan magnetismin mysteeriä. Ja sen jälkeen on operaatio Hurrikaani, jossa on jälleen tapahtunut rikos, joka sun pitää selvittää. Voi että. Vitsi, mä jäin miettiin ihan tuo telttaretki-juttua. Vitsi, kun olisi kesä, lämmintä, pääsis telttailee, uimaan. Niin, ja mieti, kun pääsis piknikille oikeesti. Voisit olla piknikille ja pelaa vähän jalista nurmikolle ja niinku... Niinpä, mutta hei, sehän onnistuu. Kyllähän me voidaan tällä piknikkiä pitää sisätiloissakin. Joo, siis ihan mahtava ajatus. Me voidaan... Siis, ja jaliksen sijaan me voidaan pelaa vaikka lautapelejä tai katsoa ohjelmia. Niinpä, ja ei huomio. Muistetaan eväät. Totta. Mä lähden heti hakemaan korjavilkkuja. Hei, mut Vomma, oota. Tai no, antaa Vomman puhastella tuolla. Mä jään tänne kattoon teidän kanssa. Mitä yksi toinen henkilö, nimittäin Sara, puhastelee. Sara ompelee tällä kerralla. Ja mä luulen, että Sara tekisi meillekin oikein mega ihanan piknikviltin. Mä oon Sara ja mä oon 12-vuotiaana. Mä harrastan kässäkerhoa, kuvataidekoulua ja futista. No, oli silleen, kun mun kaveri kertoi, että täällä on tällainen nuorisotalo, että täällä on tosi kivaa. Ja sit mä tulin tänne ja sit toi Mervi tuli sanoa, että täällä on sellainen kässäkerho, että jos sinne haluaa tulla mukaan, niin voi tulla. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin kokeilla sitä ja sit mä innostuinkin sit vähän enemmän. No niin, nyt vaan lankojen vaihto. Elikkä sä saatkin nyt harjoitella sitten. Ihan ekaksi me tehtiin tällaiset laukut, kun nämä tytöt on nyt tekemässä. Ja sit jonkun ajan päästä mä aloin tekemään tätä hupparia, mikä on tossa rekillä. Siis tää oli ennen hame. Se oli mulle ihan liian pitkä, että se oli ihan nilkkoihin asti, kun se oli kesähame. Niin sit mä laitoin siihen olkaimet, sit tein siitä mekon. Ja sit tää on yksi sellainen tunika myös, jonka mä oon tehnyt vähän aikaa sitten. No tätä mä oon ja tätä lähinnä. En mä tätä oo hirveästi käyttänyt, paitsi silloin kun mä vielä tykkäsin siitä bändistä. Sitten tässä on vielä 2 nääkin mä oon tehnyt. Tää on myös tällainen tunika, jonka mä tein aika pian, kun mä olin saanut ton toisen valmiiksi. Tän mekon mä oon tehnyt mun siskon ylppäreihin. Se pääsee ylioppilaaksi jouluna. Ei mulla ole oikein mitään sellaista oikeet inspiraatiojuttua, että yleensä mä vaan keksin päästä kaikkea. Mä oon ehkä tästä mekosta ylpein, koska tässä on tää rypytys oli tosi vaikea tehdä. Kun siinä piti ommella täältä sisäpuolelta, niin se ommel tuli koko ajan näkyviin tuohon ulkopuolelle. Niin sit kun se onnistui, se oli hyvä. Mun mielestä ompelus kaikista kivointa on, kun varmaan se, kun voi itse tehdä kaikkea ja jotenkin se, että saa itse käsillä tehdä ja saa ommella kavereiden kanssa ja olla yhdessä. Siis se on vaan jotenkin niin kivaa.
No joo, tää paita, mikä mulla on nyt päällä, niin tämän mä oon tehnyt myös sitä. Mä oon nähnyt kaikissa kaupoissa, että siellä on niitä paitoja ja mä ajattelin, että jollainen voisi olla kiva. Niin en mä sit viittinyt ostaa, kun mä ajattelin, että mä voin tehdä itekin. No kun mä laitoin tän päälle, niin sit ruokalassa mä olin ottamassa vettä, niin mun luokkalainen sanoi siinä vieressä, että kiva paita, että missä ostit sen? Niin mä sanoin, että no mä tein tän itse, sit sanoin, mitä? Ihmetteli siinä hirveästi. Voinko nää ottaa? Voi, ole hyvä. Ja laitat täältä aina ennen kuin tuut tänne, niin neuloilla kiinni. No hienoin vaihe vaatteen tekemisessä on se, kun saa valmiiksi sen vaatteen ja tekee sen viimeisen sovituksen. Jos se on onnistunut hyvin, kun se vaate tulee valmiiksi, niin silloin se on tosi kiva tunne ja silleen on iloinen. Mutta jos joskus mulla on ollut silleen, että sit ei tullutkaan ihan sellainen kuin mä halusin, niin ei se sitten ole niin kivaa. Aika näppärä toi Sara. Tiedätkö, olisi kyllä vähän apua tuosta ompelutaidosta tässä leivän kasaamisessakin, kun tässä rupeaa olemaan niin paljon täytettä, että en mä tiedä, pystynkö mä enää hallitteemaan tätä. No avaa suu ihan ammolleen, niin kyllä se menee.